Tervehdys! Tänään mulla olisi tässä näin aivoproteesia haastateltavana, niin mitä aivoproteesille kuuluu vuonna 2026? Missä mennään juuri nyt? Hyvää kuuluu, kiitos. Uusi levy ilmestyy ensi kuussa ja keikkoja nyt sitten sovittu jonkun verran loppuvuodeksikin. Ja nyt on ekat keikat tällä reissulla tälle vuodelle. Oulu, Jyväskylä ja Vaasa. Meillähän on nyt tässä näin uutta ja vanhaa aivoproteesia, niin esitelkää nyt vielä itsenne ja mitä soittelette. Minähän soitan bassoa. Olen liittänyt 2 vuotta sitten, kohta 2 vuotta sitten tähän bändiin. Sulla on minkälainen musiikillinen tausta ennen aivoproteesia? No semmoisessa bändissä kuin Sukupuolet soitan myös bassoa ja on sitä 15 vuotta semmoista soittokokemusta yleensä. Semmoista nyt. Jari, aivoproteesin kitaristi alusta asti. Teillä on nyt sitten uusi levy tulossa, Umpikuja nimeltään Fuad Recordsin kautta, niin miten te saitte yhteyden sinne Fuad Recordsiin Italiaan? No, kun oltiin käyty studiossa, niin ruvettiin etsiä julkaisijaa ja oltiin varauduttu, että julkaistaan itse, jos ei löydy, ja sitten läheteltiin viestejä sinne sun tänne ja kiinnostuneita löytyi ihan kivasti ja Fuad sitten Italiasta, jonka toimintaa seurannut jo aika pitempään, niin sanoi, että he vois hoitaa tämän niin kuin yksin kokonaan. Niin sitten tartuttiin tietenkin siihen, koska se on kaikista ehkä helpointa kaikille, että yksi julkaisija ja se hoitaa niin kuin kaikki hommat ja laskut ja jakelut. Siellä on iso koneisto takana. Joo, niin se on kyllä aktiivinen yhtiö ollut ainakin, mitä seurannut somessa ja pitkään. No kertokaa tästä levystä, että millainen julkaisu on kyseessä? Siinä on 95 ja 12-tuumainen 45 RPM. Sellainen kuin ne levyt nykyään tuntuu olevan. Se on hyvä formaatti ja soundit on hyvät ja se jaksaa kuunnella alusta loppuun ilman taukoja. Paitsi tietenkin kääntää puolen. Mutta joo, ja kaikki on ihan uutta matskua. Eikä nyt ei ole mukana tämmöisiä vanhoja biisejä, Ei yhtään. Ihan uutta matskua ja varsinkin kun Marjut tuli matkaan, niin sitten nimenomaan otettiin. Tavoite oli, että tehdään vaan nyt sitten pelkästään uutta matskua Marjutin kanssa. Mutta on meillä keikkasetissä vanhaa edelleen. Miten nämä uudet aivoproteesin biisit sitten syntyy? Kuka tekee ja mitä tekee? No, kyllä ne minun tekemiä kaikki on ja kotona väkerää ja päkerää ja sitten esittelen näille biisiä ja sitten ne biisit ja sitten ne sovitetaan yhdessä, että kyllä niissä aina silleen yhdessä tekemisen vaatii, että yhdessä tehdään ne loppuun kuitenkin. Mistä nämä uudet biisit nyt kertoo, nyt kun tämä maailma on jo nyt muuttunut 80-luvusta niin kuin yhtään parempaan suuntaan? Ei todellakaan ole. Aivan ajankohtaista. Kaikista ajankohtaista, niin. Aiheethan tästä maailmasta ei lopu, jos punk-biisejä meinaa tehdä. Kaikenlaisista. Varmaan siellä jotain näistä nykyisistä hullusta maailmanjohtajista on ja henkilökohtaisista ahdistuksista. Löytyykö sieltä nyt sitten yhtään toivoa vai onko se sitten ihan... Hyvä kysymys, mutta En kyllä tiedä, löytyykö se, että on se perinteinen, että silleen niin kuin voisi olettaa, että kun oksentaa sitä omaa pahaa oloa biiseihin ja levylle, niin se vähän ainakin omaa oloa helpottaa. Ja ehkä jos joku toinenkin, joka kuuntelee, niin voi kokea, että nyt vähän oksennusta taas vähemmäksi. Ei sitä tarvitse olla sitä. Niin. Se voi olla. DIY-etiikka on teille aika tärkeää ollut, niin miten se nyt näkyy käytännössä sitten? No, sehän on silleen niinku, se on se asian niinku keskeisin pointti, että niinku, toki niinku tämmönen, että joku julkaisee levyn niinku joku yhtiö, niin se helpottaa vähän niinku sitä työn määrää. Mutta niinku ilman sitäkin se olisi tehty. Et niinku, ei tässä niinku jää silleen oottelee, että jos jotain halutaan tehdä, niin sitten se tehdään. Ja se on. Kaikenlaista keksitään hauskaa ja tehdään itse. Useat 80-luvun bändit on nyt
edelleen aktiivisia tai kasantuneet uudelleen viime vuosina, niin mitä te ajattelette tästä ilmiöstä? Tässä on vähän jäävi sanomaan silleen, niin mitä kun itse on siinä tavallaan niin mukana. Mutta ihan hienoahan se on sille tavallaan, että tyypit on hengissä ja edelleen aktiivisia, niin sehän on vaan positiivista. Niin ei hankala keksiä mitään pahaa sanottavaa Niin. tuosta ilmiöstä. On toki silleen niin kuin joitakin ikäviä esimerkkejä voisi ehkä löytyä historiasta ja silleen, niin kuin, että se ei niin kuin kaikilla ole ehkä toiminut se homma. Mutta pääsääntöisesti sehän ei siinä mitään huonoa mun mielestä. Ei ole mitään vaaraa, että hardcoresta tulee tämmöinen vanhojen ihmisten musiikki. No eihän se siltä vaikuta uutisia, kun on seurannut niihin nuoria punkbändejä tulee koko ajan. Se on kyllä ollut tosi niin kuin mukava ilmiö nähdä näissä ja niillä on ollut tosi kyllä hyvä meininki. Kyllä. Silleen niin kuin mielenkiintoista ollut, että miten on niin kuin löydetty, mikä siinä 80-luvun meiningissä on ollut se, mikä on sytyttänyt sitten. Ehkä se on näiden aikakausien jotenkin samanlaisuus. Voisiko olla? En tiedä. Eli vanhoillakin bändeillä on edelleen annettavaa sitten uusille nuorille. No ei varmaan bändiä pistäisi niin tavallaan uudestaan tulille, jos ei olisi jotain sanomista ja omasta mielestä ainakin annettavaa. Tuossa kerroitkin, että aivoproteesia pääsee nyt tänä vuonna näkemään livenä ainakin syssymällä ja Joo, ulkomaan Saksan reissua suunnitellaan kovasti kesälle ja sitten syksyllä on ympäri Suomen keikkoja jo jonkun verran sovittu. minkälaista settiä te keikoilla nyt soitatte? Tätä uuden levyn biisit kaikki ja vanhoja Melkein, mukana? siis voisiko jopa sanoa, että yli puolet on uusia tai about 50-50, että saadaan se, niin se setti kasaan. Mitäs me voidaan tänään odottaa illan keikalta? Ei tiedä. Vertahikeä ja kyyneleitä. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos.